Tervetuloa tälläkin kertailleen giganttiseen pariin. Juuso ja Viki miettimässä nyt tulevaa, eli tämä lauantainen alkuillan kups sjk kamppailua Hyvin metkat lähtökohdat ja ylipäätään nyt veikkausliikassa palataan muutenkin iso kierros. Tänään sarja 2 kupsi vastaan sarja 4 SJK ja sitten Turussa samaan aikaan pelataan Interi, joka on sarjassa kolmantena ja sitten sarjakärki HJK-välinen matsi, joten hyvin metka nyt tämä tämän iltaiset kähinet tulevat olemaan. Tuota, jos mennään tähän meidän otteluun äsikota vastaan. Äsiko kova kuntoinen, hieman taas sanotaan sitä turbulenssia tullut tämän valmentaja Karuselin myötä, niin minkälainen ottelu meillä tänään edessä on? Joo, kaksi laadukasta joukkuetta kohtaa. Molemmilla nyt alla ehkä yhdet kauan ottelusta, maaottelu tauolla. Toki yhtymäkohtana se, että molemmat joutuu maaottelut olla pelaamaan ilman näitä Maajoukka pelaaja molemmilla isoja poissaoloja, SIKlta kesken tällä pyryy tosi iso pelaaja heille, poissaolo näkyy. Meillä sitten taas Nissilä, Ikaunieks ja kumppanit, heidän poissaolot myöskään ei voin olla näkymättä, varmaan vaikutti siihen, minkä takia molemmilta tuossa viikolla aiemmin vähän heikommat ottelut, mutta nyt pitäisi molempien tekosyyt olla huomattavasti vähemmän. Kupsilla toki semmoinen pienoinen lepoetu tässä, että SIK pelasi viikolla ja me pelattiin silloin edellisenä viikon loppuun. varsinkin nyt kupsin puolelta, aika mielenkiintoista, että käytännössä neljä topparia avaus ja sitten oikeastaan vähemmän yllätyksiä siihen perään, mutta mennäänkö tänään kolmella topparilla vai onko tänään sitten joku neljän alakerta hieman erilaisella vimpsautuksella sitten tekeleen? Siitä nähdään varmaan molempia variaatioita ja SIK nyt mun SIK-kokoonpanon siinä ei ollut mitään yllätyksiä. Ainoa mitä siinä mietittiin, että kuka on Pyry Hannolan vierellä keskentällä, kun Jude Arthur on pelikielossa. Valinta oli Daniel Hawkins. Ei ole, jos Arthurin verrataan, niin ei ole sitä samaa kamppailuvoimaa, mutta hyvä kuljettamaan palloa eteenpäin. Entinen laituri, joka nyt pelaa keskentän keskellä, on SIKlla on taitoa tuossa keskentän keskellä. Ja vähän tuohon SIKon muotoon ja heidän pelityyliin mukaillemme on no meidän omat valinnat tehty. Ja totta kai meidän piti tarkkaan arvioida noin meidän maajoukkue pelaajat, että missä kunnossa sillä tultiin takaisin. Ja niin kolme takana, niin aika, aika tota painojaloissa niin sanotusti. Hän esim. aloittaa penkillä siitä syystä tänään kupsilla on oikeastaan ainoa poissa oli, ja jos näitä pitkäaikaispotilaita ei odota mukaan, niin on edelleenkin majokka komennuksella oleva Daniel Karijo, tai toki Danielkin taitaa jo olla kotiin matkalla torstai välisenä yönä Venezuela pelasi vielä oman ottelunsa parakoita vastaan, milloin Dani on sitten harjoitusringiselle mukana? No siinä on nuo koronakaranteenit ja muut, niin kyllä se ensi viikkoon menee, mutta sitten kotkapeliä myhäille, niin siinä ollaan mukana ja saadaan taas lisää vahvistuksia. Mutta nyt taas kun maajoukkojen miehet palas, niin tuo rosteri on laaja sinen ja kokoonpana ulkopuolellekin pitää jättää laadukkaita pelaajia. Joka, joka se ottelun niin tosi vaikea valinta. Ensinnäkin se avaus sitten vielä se vaihtopenkki, että vaihtopenkin kautta jokaisella on mahdollisuus tulla ja vaikuttaa siihen, siihen peliin. sitten kun sen näytön paikan sieltä saa, niin se pitää pystyä käyttämään. Ja Santeri Harla tuli viimeksi vaiheesta kentälle, teki maali ja nyt aloittaa ottelun sitten. Että kyllä me niinku ottelu otteluta seurataan, että ketkä on ne pelaajat, ketkä vois olla tänään meitä ja niitä auttamassa. SIK pelaa tuollaisella 3-4-3 muodolla, se on oikeastaan nyt vakiintunut joukkueen muodoksi, mutta jos mennään siihen joukkueen pelaamiseen, ei lasketa erikoistilanteita tähän pelaamiseen mukaan, sillä erikoistilanteessa joukkue on todella vaarallinen ja varmasti yksi veikkaus, parhaita joukkueita, niin millä tavalla SIK pyrkii pelaamaan, kun se pallon saa? No SIK jos, jos... heille ei anna painetta, niin siellähän on siis taitavia pelaajia, pelaavat lyhyt syöttöjä, yrittävät linja kerrallaan tulla, mutta jos ei taidetaan paineen alle, niin siitä aika Aika suoraviivaisesti, varsinkin oikealla kautta boksal painaa. Painaa semmosen pitkän, puoli pitkän pallon kohti tukoa jervistä joko siihen linjan eteen tai sitten suoraan linjan taakse ja pyritään etenemään suoraviivaisesti. Et sieltä löytyy molempia variaatioita ja se riippuu siitä että tosi paljon, mitä me tehdään. Ja totta kai me, me halutaan tietyissä pelin vaiheissa päästä korkealta, mutta myöskään se, se ei ole. Järkevä aina lähteä prässäämään korkealta ja kuluttaa itseensä. Kyllä me etitään ne oikeat tilanteet, missä halutaan prässätä ja sitten taas vasemmanlaajan kautta sieltä SIK etenee eri tavalla. Murilo on tosi vahva kuljettamaan palloa, vahva etenemään. Sitten siellä on myös Olinik, vähän samantyylinen pelaaja, tosi vahva kuljettamaan, yksi vasta yksi pelaaja. Sieltä kautta SIK pyrkii sitten taas kuljettamalla etenemään ja tuomaan peliä eteenpäin. Ja no, yksi vasta yksi tilanteista, kun edetään, sitten tulee keskityksiä tukoa kohtaan. Tai jos me joudutaan rikkomaan, niin sitten tulee niitä erikoistilanteita, missä SIK on vahva. Että toi eteneminen ja murtautuminen, niin enemmän se tapahtuu tuon vasemmalla kautta. Missä on sitten ne joukkueen isommat haavoittuvaisuudet, missä mihinkään pitää pystyä iskemään? Vai onko tämäkin semmoinen peli, että omalla peruspelaamisella kolme pistettä pitää naarata, vai missä on sitten ne poikat, mistä mennään? Ja sikohan on tosi isona siellä kentällä. Linjojen välissä on tilaa ja totta kai siellä on kamppailuvoimaisia pelaajia. Ja vähän mikä siinä ensimmäisessä osa me nähtiin siellä se tila, mutta vähän liian hanakasti jopa aina hyökättiin siihen tilaan. Ja sitten kun ei ollut sitä terävyyttä niissä tilanteen vaiheessa, niin sitten me menetettiin se pallo ja se paine pysyi meidän alueella. Et meidän pitää myös tunnistaa hyvin ne tilanteet, milloin hyökätään nopeasti. Ja kyllä toi toppari kolmikko, SIK, jos katsotaan puolustusnumeroita, niin on tosi vahva, mutta toi toppari kolmikko, niin heidät pitää saada puolustumaan isoja alueita. Silloin he eivät ole vahvimmilla ja me pystytään SIKta haavoittamaan viime ottelussa kesäkuun puolivälissä vähän tapahtumia riitti. Ensinnäkin Urho nämä häikäisevä yksilösuoritus vapaapotkusta, ottelu voittomaali, sitten se lisäajan rankkari, joka tuli tästä Diego Tomasiin ja Kristian Valenssian välisestä, no ei voi sanoa edes kahnauksesta, vaan voi sanoa, että Valenssia vei siinä ehkä pidemmän korren, mutta lopulta Johnny Cradle vielä torjui tuon pilkun ja siitä myöskin kupsiin tämä voittoputki tai tämä tappiottomenotteluputki oikeastaan lähti sen ottelun jälkeen tai sen ottelun mukaan luettuna nyt viimeiset 12 peliä 10 voittoa, kaksi tasuria. Miten sä näet tänään ehkä tämmöiset taisteluparit ja onko toi Valencia Tomassa taistelupari nyt jättänyt jotain jälkeä ehkä tähän matsiin? No varmasti siellä molemmat on semmoisia että kyllä sille varmaan sananvaihtoja tapahtuu, mutta erikoistilanteet on, on tosi isossa roolissa, ihan siis myös, myös meidän hyökkäyspäin erikoistilanteet, niissä tulee paljon, paljon tota, semmoisia kohtaamisia myös Valensia ja Tomasin välillä ja joka tapauksessa kyllä toi keskikenttä on sellainen, että meidän pitää keskenttää pystyä hallitsemaan, että Hannola Hå, molemmat hyviä pelaajia, mutta siihen meidän pitää saada myös numeraalinen ylivoima muodostettua ja myös laadullinen ylivoima. Et sitä kautta uskotaan, että sitä tilaa aukeaa ja siinä meidän pitää pystyä olemaan äsikota parempi. Katsomon näyttää että Diego Tomas on tällä kaudella ehkä enemmän keskittynyt vielä pelaamiseen mitä aiemmin tai ehkä alkukaudesta, mutta minkä verran pelaaja edelleen tekee sitä omaa digitolkia tuolla kentällä? Onko siihen tietoisesti puututtu vai onko hän itse vähentänyt sitä vai jatkuuko se edelleen samanlaisena, mutta sitä ei vaan huomaa? Ehkä se tulee siitä, että kupsissa pelataan jalkapalloa, ilveksä pelataan tämmöisiä mustan magiikan pelejä, niin totta kai Diegolla se edelleen tuolla varastossa on, mutta keskittyy ehkä enemmän sen futiksen pelaamiseen kuin tällaisen futista pelata. Ja se ainakin näyttää onnistuvan tai onnistuneen. Kiitoksia Viki, jäädään jälleen jännäämään Kuvaa, matsi.